Tässä tehtävässä tulemme yhdistelemään kolme eri kuvaa. Olen avannut nämä kolme. Ensin tausta, sitten oma naama. Voitte käyttää omia kuvia tähän. Ja sitten pukin kuva. Tämä pukin kuva on tyyppiä Bing. Ja tässä keskellä kasvoja näkyy ruudullinen alue, joka tarkoittaa, että kuva on juuri tältä alueelta läpinäkyvä. Nyt voi olla vähän vaikeaa hallita kokonaisuutta. Tässä on kolme erillistä ikkunaa. Voikin olla eduksi valita tämä yhden ikkunan tila. Tällöin nämä kuvat näkyvät näin kuvakkeina, eli voi helposti siirtyä kuvalta toiselle. Aloitan nyt tällä taustakuvalla. Ja ensimmäinen tehtävä on lisätä joulupukki tämän taustan päälle. Ja tällöin käytän näitä tasoja. Tämä on tällaisessa kuvaeditoinnissa erittäin keskeistä. Jos tämä tasot välilehti ei tässä näy, se löytyy täältä. Menen tänne joulupukin kuvalle. Valitsen tämän, vaikka tällä kertaa tämän sumean valinnan. Nyt tässä valitettavasti näkyy pikku virhe, eli tästä tupsusta on jäänyt vähän pois. Kokeilen siis vähentämällä tätä raja-arvoa. Ja se auttoi kummasti. Tässä näkyy vielä valkoista, sitä en halua mukaan, eli valitsen nämäkin alueet. Eli nyt olen valinnut kaiken muun paitsi joulupukin. Ja kun valitsen käänteisen, minulla on nyt valittuna ainoastaan joulupukki. Menen siis kopioi ja takaisin tänne taustakuvalle. Ja liitän. Valitsen siirtotyökalun ja voin siirtää tätä. Voin samalla skaalata sitä hiukan. Nyt tämä on vielä kelluva valinta, mutta voin tehdä sen omaksi tasoksi. Seuraavaksi käyn hakemassa tämän kasvokuvan. Ja tällöin voin käyttää lassoa, enkä viitsi ottaa paljon ylimääräistä mukaan. Kopioin. Ja liitän. Tämäkin on kelluva valinta. Teen sen omaksi uudeksi tasoksi. Nyt tasot ovat väärässä järjestyksessä, joten otan tämän päällimmäisen tason ja raahaan sitä askeleen alemmas. Ja nyt se on siellä taustan ja pukin välissä. Tämän jälkeen valitsen skaalaustyökalun.
Ja siirrän. Ja siitä tuli melkein ensi yrittämällä sopivan kokoinen. Otan kierto työkalun. Ja se on sitten siinä valmis. Tärkeää tässä on se, että kun sinulla on monta eri tasoa, niin tämä ei enää ole JPEG-kuva. Ja jos tallennat, se ei tallennu JPEG-kuvana, vaan GIMP-kuvana. Jos haluat sen takaisin JPEGiksi, jota voit käyttää mailissa ja missä milloinkin, sinun on aina valittava tämä Export As ja varmistus siitä, että kyseessä on JPEG-tyyppi.